Mä oon kato pappi, mä heitän onko helvetin hauska siunaus. Mistä vitu lähtee saa siis oikein humorisista. Teologian maisterista lähtien. Mut siis ihan niinku, jos ihan asiaa puhutaan, et... No ei vitusta. Olkaa hiljaa. Mutta jos ihan asiaa lähdetään puhumaan, mitä mä... No, mä oon nyt päällä vuoden käynyt tää Viikkarissa. Tähtiksellä. Mutta tämän vuoden aikana mä oon tutustunut kymmeniin helvetin hienoihin. Ihanaa! Mun 100 parhaimmat kokemukset liittyy tähän paikkaan. Mun parhaat kännimuistot, sun muut. Siis, ei tää on mulle toinen koti, en mä niin pitkään sentään mene. Mutta tänne on aina voinut tulla. Tänne on aina voinut soittaa, että mikä on meno. Tänne on aina saanut tulla ryyppää. Mä rakastan tätä porukkaa. Tää on ihan vitun loistava porukka. Mä en tee mitään helvettiä mäkin tekisin, jolle mä silloin reilu vuosi toisin näihin ihmisiin tutustunut. Ja sä eikö ollut vielä siellä, mä en sun kanssa tutustunut olla, mä tänne olisi tullut ensimmäistä kertaa käymään. Se mua vähän kadottaakin vieläkin. Mut toden totta, tää on viimeinen ilta, mitä me vietetään täällä yhdessä. Onhan täällä kyllä porukka, jota mä en edes tunne. Ei välttis. Suurin massa tunne.